Tänään tehdään Ison Janssonin piirakka ja tämä on 666. ohjelma, kun me tehdään. Toivottavasti tässä ei ole huono karma. Nyt on aloitettu siitä, että mulla on täällä taikina kahden leivinpaperin levyn välissä ja siinä on perunaa, hiivaleipäjauhoja, margariinia ja pieni määrä sitten leivinjauhetta. Ja nyt kaulimen avulla mä levitän tästä tämmöisen pellin kokoisen pohjan. Taikina on levitetty nyt tonne uunivuon pohjalle tai tietysti leivinpaperin välissä. Nyt tehdään munamaito. Mulla on kasvirasvasekoite täällä, tai tässä on munakerma tavallaan. 3 kananmunaa joukkoon. Ja sitten lisätään sinne vielä tilliä ja ruohosipulia. Saadaan hyviä tuoreita yrttejä mukaan. Nyt kun yrtit on täällä kermamaidon joukossa, niin jos sitä vaaraa, että ne palaa siinä pinnassa. Että hyvä tapa aina tämmöisiä vihreitä tuoreita yrttejä, niin laittakaa nesteiden joukkoon. Nyt laitetaan sitten taikinan päälle kasvissuikaleita, perunasipulisekoitusta ja anjoviksia kerroksittain. Laitetaan munaseos tähän pintaan. Saadaan sen oikein mehukas, hyvä piirakka tästä aikaiseksi. Ja jotta vielä tämä mehevyytys on taattu, niin laitetaan pinnalle juustoraaste. Nyt sitten pelti uuniin, 200 astetta ja 45 minuuttia. Ison Janssonin piirakka saatiin valmiiksi ja kyllähän ton aika iso oli, täytyy ihan rehellisesti sanoa. Huomenna on viimeinen ohjelma ennen vappua ja silloin me tehdään silliherkkuja. Nähdään silloin. Moi moi!